Yes, madam. Katsokaas lapsuset, kun Rauski tökkäsee vehkeensä reikään. Teräk, porosto, ventiä. Vossa jäädy! Tuo rintä min kompis. Tys ny. Pörmä kertsä oli possumorsa. Minkä takia sen täytyy juosta vittu 2 metrin päästä? Se on vittu steroidipossu vittu. Here, piggy piggy piggy. Sweep! Stop, stop, stop. What? Mä en tiedä mikä se oli. Vittu se oli ruma. How to break a cycle. You cannot simply remove the promise. Kuinka rikkoa polkupyörä? No. With just a small sacrifice we can free. Saatana torvi hiljaa siellä. Näin. Vittu. Onko nää nyt ne Babylonin pyörät? Onks tää nyt seuraavan pyörän? Miksi valot? Näitä valoja vaivaa. Ne vaan randomisti chippaa mun ympärilläni. Kyllä, chippaa on se verbi mitä mä käytin. Deal with it. Vittu, mä melkein lypääni tohon vittu tuulettimeen. Tää on loistava ominaisuus. Ei vittu mun auto! Yeah. Lähdään pää tohon. Why can't I kill myself? Mä sä teet täältä eteenpäin vai? Mistä täältä meni va... Mikä toi on? Vitu joulukinkku! Miksi se täytyy juosta vittu metrin päästä koko ajan? Totako mun pitäis pelätä vai? Vittu juoksentele vaan lehtipihviin. Miksi ne menee koko ajan mun takana kiinni nää saatana ovet? Ihan niinku joku liikkeen tunnistimet olis ollu olemassa joskus 1900-luvulla. Mitä nyt taas? Miksi tää flikkerata mun valokuvaa ja täällä ei sit oo mitään vittu? Mikä vitun kone tää on? Liikaa kysymyksiä. How do I? Where do I? How do I? Why do I? Hi, wow, hey, ho, why? Niin kato, jos olis nyt se kivääri! Sä olisit vaan kuunnellu mua ja ottanut se vittu kivääri mukaan. Mitä vittu lopeta? Mikä? Mitä? Jätäks se possu tos pyöräs ympyrää vai mitä vittu tää? Mitä? Okei! Oisin heti vittu sanonut! Et se flikkeraasi kun toi vittu paskanaamaa mun vieressä. Osa mihin helvetti mun pitää mennä. Mä en näe mitään kai se senkin. Mene! Et sä mene! Hi! Ha! Mi!
vittu tää perseestä. No mitä saatanaa? Ei! Ei! Ei, hiljaa! Vittu porsas. Ei! Niitä on monta! Ermager, niitä on kaks. Niitä on vittu kaks. Tänne. Nice. Au. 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 The game's playing itself, John. Niin, eli se rupee flickeraan, kun se vitu läski on lähellä. Aaaaah! Oi saatana sentää! On se ruma! On se... Come on! Vittu, siinä vaiheessa, kun mä koitin tätä... I swear to God, se ei auennu äsken. Nyt saatana. I have stared into the face of Kinkku. And I have shat my pants. Nyt! Vittu! Näks siis, jos toi Nokia tulee? Cool. Näks siis, jos kakata tommoseen, sit ollaan vaan silleen. Sit jos se 200 metrin pääs kuuluu... AAAAAAH! Sit sä oot silleen... Ebini Eggu. What? What the fuck? Mikä? On vaan tommonen. Otetaan toinen. Kiitos. Putti Spencer here. Ei, nyt ei pätki yks. Jos täältä tulee joku possumorsa, niin se saa kyllä tämmös... Punasin sen putkilla, voi vittu. I need that! Fuck! Tänne vai? Au! Vittu verta läiskyy naamaan, kun sä putoot. This leaking world. And the rhododendrons. The rhododendrons. The rhododendrons. Pitäis olla parempi peliasento. Jos mä oon tälleen. Fuck you! Taas. Kato sitä. Kato sitä, kun se on niin vitu ruma. Tota kun mun pitäis pelätä, vitu Hunchback of Notre Dame. Vittu mikä kusipää. Jätkä löi oikeesti. Oi jumalauta. Siis tää on kyllä nyt niinku... Nyt on vittu miljoona. Kat... Siis... Se on possu! Tota ku mä pelkään! Mitä ois hauskaa enää nyt? Siinä se on vittu. Siinä on se asia mitä mä pelkään. Se oli amnesia. Machine for pigs. I am disappointed. Että sellaisella nimellä kuin Machine for Pigs, niin ehkä se olisi pitänyt vittu airata, että siitä tulee ihan vittu säkkipeli. En mä saa kättä. Hieno. That ass. Come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me.